Voisi tehdä jotain arkisafkaa tai jotain, on mulla oikeastaan tiedossa nämä raaka-aineet jo, mutta näytetään teillekin. Eli ensin tuorekset. Tästä perspektiivistä katsottuna tätä voisi luulla vaikka vihreäksi ruusuksi, mutta hei, se on purjo. Sitten porkkana, Hercule Poirot, Carrot Poirot, yksi porkkana, keskikokoinen. Proteiiniksi tonneittain kalaa. Eli tässä tapauksessa 2 purkkia vaan, kylläkin, tonni kalaa. Öljyssä ja vedessä. Jeba. Sitten muita täyttehiä. Sipulaa. Perunaa ja sipulia pakasteena. Mallia mummon. Luottakaa mummoon. Mummo on hyvä tekemään perunaa. Ja mummo on syönyt paljon perunaa ja podannut, kun sillä on noin älyttömän isot hartiat. Mummon helvetin isot hartiat. Joo. Eli perunasipulisekoitus. Sitten sinne. Sitten vähän luonnetta antamaan ruohosibaletuorejuusto. Sitä pari lusikallista. Sinne. Sitten vähän ytyä sekaan. Jihaa, Texas Pete. Mulla on itse asiassa naapuri, jonka nimi on Pete. Se on ihan mukava tyyppi. Mutta se ei kyllä liity tähän mitenkään, koska ei viitti naapurin Peteä laittaa kattilaa, vaan laitetaan Texasin vastaavaa Peteä. Joo. No, heipä siinä. Lähdetään tekemään safkaa. Joo, unohtu tuossa mainita vielä ton safkan lopullinen hinta. Minkä kokoisen loven se tekee lompakkoon. Ja mä laskin kuitista, että 5,16 €. Mutta mä miinustan tosta vielä puolet siitä purjon hinnasta. Se oli 200 gramman painoinen purjo, niin mä leikkasin puolet siitä. Pistin jääkaappiin myöhempää käyttöön varten, kun ei viitti kokonaista purjoa tuohon yhteen safkaan käyttää. Niin olisiko se lopullinen summa joku karvan vajaa 5 €, jos ostaa Lidlistä, kuten itse tein. Joo, mä kuorin noin porkkanat ja pilkoin sopivan kokoiseksi biiteiksi ja nakkasin tuohon kasariin. Keitin veteen kypsymään joksikin aikaa, että niistä tulee sopivan pehmeitä. Sitten mä laitoin valmiiksi noin purjot ja tonnarit tuottelemaan tonne kattilaan. Sitä, että noin valmistuu tosta. Noin porkkanat. Tää on yllättävän helppo konsepti. Tää safka, että niinku yhden kattilan periaatteella melkeinpä, jos ei tätä porkkanaa lasketa, että kaikki vaan sulassa sovussa samaan kattilaan ja siitä sitten valmistumaan. Mut joo, katsellaan tos kohta lisää. Jeba. Joo. Mä lisäsin tonne noin perunasipulisekoitukset joukkoon. Reilu puoli kiloa, mitä siinä oli siinä pussissa. Sitten puoli purkkia tuorejuustoa. Ja porkkanatkin ehti keittyä tossa sopivasti. Niin sinne sekaan ja sitten 8 desilitraa vettä, että se antaa vähän semmoista mehukkuutta siihen, niin se saa sit jäädä kannen alle muhimaan. Niin ja sit noista kuivamausteista sen verran, että suolaa vähän, sitruunapippuria, mausteyrttejä, valkosipulijauhetta, tilliä, sitruunamehua ja teksaspeteä, muutama tippa sinne sekaan. Tonna siinä vähän sekalaista seurakuntaa, mutta jos se antaisi vähän makua tohon sitten. Ei ole tällä kertaa ton enempää mausteita saatavilla tai sellaisia, mitkä sopis tohon pöperöön. Mut jäädään odottelemaan, tässä varmaan menee joku. Mut joo, nää saa olla tossa kannealla muhimassa joku, mitä mä nyt sanoisin, puoli tuntia, 3 varttia, jotain sieltä väliltä. Niin. Sit vaan kuivamausteet sekaan ja sit varmaan antaa vetäytyä hetken, niin sit me ollaan varmaan jo itse asian äärellä. Mut joo. Jees, nyt on tässä asian äärellä, eli safka on valmis.
safkajuomaksi portugalilaista punaviiniä. En lähde lausumaan, kun en osaa kieltä, en ole kielimies. No joo. Ja tässä kohtaa itse asiassa rikotaan kahta etikettiä. Mulla ei ole ensinnäkään viinilasia, vaan Koffin IFK-aiheinen olutlasi. Mut se oli lähin, mikä vastasi viinilasia, niin mennään sillä. Ja toinen etikettivirhe kans viiniin liittyen on se, että yleensä kala- tai äyriäissafkojen kanssa pitäisi nauttia mun käsittääkseni valkoviiniä. Ja sitä nyt ei ole saatavilla sitäkään. Mut joo, buenos dias. Marjaisa. Yes. Sitten itse safkan pariin, eli tällaista tästä tuli. Puoli tuntia mä annoin ton hautua tuo kanne alla kattilas ja sit heitin mausteet sinne sekaan. Joo, ihan jees. Ihan jees. Ai. 5 eurolla kattilan täydeltä hyvää arkipöperöä. Mikäs sen parempi. Mutta eipä siinä. Nautitaan elämästä silloin kun pystytään. Nautinnon saatavuuden puitteissa.